Toispuoli halvaantuneen AVH-potilaan siirto sängyssä ylöspäin tapahtuu kyljellään terve puoli vuodetta vasten. Nosta vuode sopivalle korkeudelle. Nyrkkisääntö sopivaan korkeuteen, rystyset koskettavat patjaan. Vedä vuode irti seinästä. Lukitse vuode. Laske kaide alas. Potilas kääntyy kyljelleen. Hän koukistaa polvensa ja toinen polvi autetaan koukkuun. Neuvo kurottamaan toimivalla kädellä kaiteeseen. Kädellä vetäen potilas kääntyy kyljelleen. Avusta tarvittaessa jaloista. Suosi ylävartalojohtoista kääntymistä, jolloin kääntyminen tapahtuu rullaten. Leikkaa noin puolitoista metriä kalvoa polvista tyynyn yläreunaan. Paina kalvoa peukalolla rullatelinettä vasten. Käännä kalvo liukas pinta alaspäin. Auta potilas selin makuulle polvista tukien. Potilas kääntyy kyljelleen kk kalvon päälle. Nosta kaide ylemmäs. Ohjaa potilasta siirtämään käsi vatsan päälle. Hoitaja auttaa potilaan kylkimakuulle ylävartalojohtoisesti rullaten. Neuvotaan tarttumaan kädellä kaiteesta josta potilas vetää itseään ylöspäin. Tarvittaessa vuodetta voidaan kallistaa potilaan voimavarojen mukaan. Hoitaja asettuu rinta potilaan kylkeä vasten, kädet lantion ja olkapään ympärillä, niin sanottu syliote. Hoitaja vetää potilaan ylävartaloa itseään kohti ja avustaen lantiosta. Potilas vetää kädellään ja ponnistaa jalallaan. Potilas kääntyy selin makuulle ja kalvo poistetaan suoraan sivulle vetäen. Kaiteet jätetään ylös. Vuodet takaisin paikalleen. Lukitse vuode ja säädä ala -asentoon. ja liukusiirtimiä säilytetään sängyn päätyyn kiinnitetyssä päiväpussissa, jolloin rullatelinettä voidaan käyttää muualla.